Pankkinen pelaa viivan, loistosyöttö, laukaus, se jää matkan varrelle. Kiekko jää Ketterälle. Virret hakee irtokiekon lapaansa, kaartaa kulmaan Lundell hänen perässään. Virret maalin takana. Edelleen Virret. Siniviivalla ja nyt häneltä vedetään aika selvästi. Jalat alta, tuomari tulkitsee tämän kuitenkin toisin. Loistava hanskatorjunta, tämä laukaus oli menossa takakulmaan, mutta tuo, jos jokin. Katsotaan nyt vielä uusinnasta ennen kuin heitetään ketään bussin alle, mutta Hartikainen näkemään kiekkoa maalin takaa. Lahnaviik. Lahnaviik pelaa takaisin maalin taakse, Hartikainen. Hartikainen vaikeuksissa laidossa, saa pidettyä kiekon, heittää sen kulmaan. Kiekko Vantaa saa pyöritystä aikaan. Siniviivasta lähtee upea laukaus ja kiekko on maalissa. Ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Mikä upea laukaus Otto Salinilta. Alivoimalla kiekko Vantaa Vaansaarelta vedetään jalat alta. Ei jäähyä. Syöttö Ronkaiselle 2-1 toiseen päätyyn. Siinä on paikka vielä, yksi syöttö ja aivan loistava kuti. Peli on 1-1. Jäähyily kostautuu. Ketterän ylivoima, tehokasta kuten aina. Upea osuma tasoittaa tämän ottelun, Jani Taskula hienolla osumalla. Juhola. Juhola ei näe siniviivalla tilaa, syöttää siis toiselle puolelle, vaihtaa Sinkkosen kanssa paikkaa, Sinkkonen B-pisteellä, Juhola saa kiekon haltuun maaliviivan paikkeilla, syöttää Viiretille, Viiret etenee laukaisupaikkaan, Juhola löytyy, mikä upea torjunta vastauksena, one-timeri, siihen kerkeää Patjoinen väliin yössä, Viiret selkänsä taakse Juholalle, Juhola Vainio pelaa vielä Tuhkaselle, Tuhkanen laukoo maata pitkin Ruotsin luistimen, joka hakee, ryöstää läpi ajoon, joukkuetoverinsa kanssa maalin edustalta. Tämä ripari kuitenkin ohi ja herran jestas, mikä laukaus Haaparannalta. 4 sekuntia aikaa toista erää ja Haaparanta tykittää pelin 2-1 vierasjoukkueen johtoon. Siellä se pyörii edelleen, mutta Virret saa kiekon purettua. Se kimpoaa vielä kuitenkin vastustajasta. Reima Ville Ruussin päähän. Juholalla paikka nostaa kiekko rystyllä sisään. Sen hän tekee. Peli on 3-1. Hyökkäys ei tuota tulosta. Kiekko Vantaa ei löydä hyviä ratkaisuja. Ketterän karvaus on kovaa. Ja hyökkäyspään osaaminen. Juholalta loisto-osuma. Tuo kiekon alueelle mukanaan Nurgren, vaihto kesken, laukoo mailasta kiekko ylitse maalin. Nurgren pelaa kiekon eteenpäin Sivoselle, Sivonen oikealla laidalla suojaa kiekkoa. Kiekko Vantaa saa hieman painetta aikaan, Tuhkanen etenee maalin edessä, paikka ja kiekko on maalissa. Upeasti pelaa kiekko Vantaa itsensä takaisin maalin päähän. Tärkeitä onnistumisia, upea osuma Nurgrenille. Kiekko lipuu hitaasti kiekko Vantaan päätyyn, yhteen hyökkäykseen on aikaa, mutta ei paljoa. 10 sekuntia, syöttö Lundellille, Lundell laukoo ja 5 sekuntia jää kelloon. Viimeiset hiekat valuvat tiimalasista ja Ketterä ottaa tästä kauniin vierasvoiton. Ketterä klaaraa pääkaupunkiseudun, eilen kaatui Jokerit, nyt kaatuu kiekko Vantaa.